maitohappo on hyvä, koska se pudottaa pH:ta niin alas, että se ei tarvitse kauheasti muilla aineilla säilyä. Että pitäisi tietää, paljon se pH on. Että se, sillähän se piimä ja jogurttikin säilöntyy luonnon tuottamalla maitohappoa. Mutta ja sitten on ruokasuolaa, joka on myös hyvä säilöntäaine. Ei ole myrkyllinen ja ei ole luontoa tuhoava. Natriumsitraatti on synteettinen kemikaali, mutta ei kovin myrkyllinen. Se on ihan jees. Mutta jos on tuoksu. Mutta sitten esimerkiksi tämä niin sanottu sitruuna, niin se ei ole sitruunaa nähnytkään, vaan se on limoneenia, joka on synteettinen kemikaali, jossa on vähän sitruunamainen haju. Mm. Ja sen takia ne kehtaa nimitellä sitä sitten. On siihen nimeen sanotaan, lisätään usein siis sitruuna. Esimerkiksi kaikkein pahimpia biosiideja, näitä puoliguaniideja, jotka aiheuttaa keuhkokuplausia ja on tappanut lapsia Koreassa, niin niitä myytiin Suomessa tai varmaan myydään vieläkin tämmöisenä kuin biovasakotisitruuna käytettäväksi joka päivä keittiössä. Entäs tämä? Kehtävät nimitellä tätä ekoksi. Katsotkaa mitä se sisältää. Okei, no joo. Se sisältää ei vain yhtä tietoa. Biosiidia, vaan kahta. Benzoisotietsalonia ja metyyliisotietsalonia. Nämä on niitä kaikkein haitallisimpia antibakteerisia kemikaaleja, mitä yleensä näissä voi olla. Ja sitten siellä on peräti kaksi erilaista hajustetta, joista tuo limoneeni ja limanoni, ne on juuri erittäin myrkyllisiä. Ja tämä sitten mainostaa olevansa siis eko, niin. Eko vielä. Niin. Kuka on? Ei, tätä ei varmaan mitenkään estä. Mä kyllä kuolen näiden fairien viereen. Niin. Sitten siellä on jonittomia tensiidejä, joka on aika haitallinen tavara. Ne on aina myrkyllisiä anionisia tensiidejä. Sitten mainitaan, että on myöskin sitruunaöljyä. Väitetään, että se sitruunaöljy olisi linalonia ja limoneenia, mutta nämä on synteettisiä kemikaaleja, ne eivät ole sitruunaa nähnytkään. Paitsi, että se haju on saman tapaan. Entäs mummi? Mummi, se on aivan ihana nyt tällainen. Aha, mummi ja minä. Ainakin annetaan tämmöinen kuva, että se on turvallinen, kun se on mummin. Niin, no katsotaas, mitä ne ilmoittaa mummi turvallinen? Mummilla on aikamoinen hinta. Mutta kaikkien näiden ongelmana on se, että niissä on liikaa vettä. Pitäisi olla puolet vähemmän vettä, silloin se on tietysti aika tämmöistä siirappimaista. Mutta ei se mitään, sitähän voi panna sitten vaan teelusikallisen. Niin. Mutta halutaan, asiakkaat on niin kummallisia, että kun lukee, että saat 2 kertaa suurimman pullon ja maksaa vain 0,5 euroa enemmän, sehän on vaan vettä. Ja ihmiset rahoittaa sitä vettä kotiinsa ja sen veden huono seuraus on se, ei vain että se maksaa ja painaa, että se on täytynyt säilyä aivan umpeen, koska muuten se pilaantuu. Vesi, se on joka pilaantuu, mutta ei suinkaan rakennuksessa vaan on osioillakin. Mutta erityisesti näissä kemikaaleissa, mä en osta koskaan pyykinpesua mitään muuta kuin jauhemaisia tuotteita, niin ne ei pilannu ikinä. Katsotaan niitä kohta. No niin, mitäs täällä kaikkea on? Alkoholia on alle 5% merisuolaa, se on säilöntäaine, ihan turvallinen sellainen. Piparmentun eteerinen öljy ja natriumbensoaatti. Tämä natriumbensoaatti on siis säilöntäaine, sitä käytetään paljon myöskin elintarvikkeissa. No tässä nyt ei ole niitä jonittomia tensiidejä, ainakaan ei ilmoiteta, että olisi, eikä hajusteita. Niin tämähän olisi, ehkä mä vaihdan tähän mummiin. Mummi oli siis? Niin, pannaan toi toinen pois. Mahdollisesti niin, mummilla on vaan kova hinta, 8,49 euroa.